No niin, tehdäänpä taas pläjäystä. Hän on Pekka, rouva, joka hautoo. En nyt muista, koska oli. Oliko 20. päivä, muistaakseni laskettu aika. Ja hän on Kottarainen. On väritys kuin Kottaraisella, niin kai se on. Ja Kottaraisen alta löytyi tommoset jälkeiset. Siihen on piirretty erilaisia merkkejä, että tiedetään, että koska se on pantu se muna. Ja ettei, kun ne tahtoo munia aina sinne toisten pesiin, niin pikkusen kurkkasi ja katsotaan onnistuuko me saadaan. Onko siellä muuta kuin nyt älä suutu, äläkä tipu pikkunen. Mene välillä syömään. Kaksi tuommoista. Valkoinen. Olisiko tää nyt nelonen ja vitonen? Minusta ne on. Tuommoinen tummaharmaa on toinen ja toinen on tota niin. Tää nelonen on tuommoinen vaalea. Jee, siellä oli kaksi munaa. Kaksi munaa oli alla. Katsotaanpas, mä saan tämän valon vähän paremmin. Nonne. Tää on valkoinen, olisiko tää nelonen sitten? Ja tää tumma on vitonen. Noin, se meni äiti emo meni syömään vähän. Voi että, noin pienet herttaset. Nyt on syyskuun, mikä se on, 10. päivä. 22, että tämmöset. No niin, sinne Pekallekin olisi vähän duunia. Haudat ne. Perhana, jos mä annan Pekalle toisen, niin se lopettaa tuon hautamisen. Noin. Semmoset lauantaipäivälle löytyi tämmöset pikkuset. Hyvä. Eiköhän me näitten kanssa pärjätä. Talvi, menkää sinne. Kohta äiti tulee. Äiti emo tulee. Niin. Se on taas pari päivää. Saatte olla nälkäkuurilla. Niin mä rupeen sitten keittelemään teille munia. Ja munasilppua saatte. Ne ei tarvitse heti ensimmäisenä päivänä mitään ruokaa. Noin. Pekka siellä on. Pekka on äkäinen. Pikkusen kuin. No, noin kurisee. No niin, Kottaraisellakin nälkähän sillä on, kun tuolla pitää maata. Täällä on sen verran näitä pikkusia, että tässä pitää olla varovainen, ettei pole niitä. Onko siellä on? Ei kun tuonne meni. Mustasaara on siellä. Siellä on tehty väliaitoja vähän, että ne saavat tota. Vähän tota niin rauhassa, omassa rauhassa olla. Ei tuolla ole monia, ei. Tuonne mä takimaiseen sitten muutaman päivän päästä nostan noin Kottaraisen ja nelosen ja vitosen. Noin. No niin, menessä. Siellä noitte. Mene vaan ylös, siellä ne on pesässä. Mä panin takaa sinne, mene vaan. Siellä. Saaralla on pyllyssäkin nokkia. Nokat on pyllyssäkin. Noin.
No niin, siellä ne on nyt mahalle. Lahja ja kakkapylly siinä vielä vähän ulkoille. Naapurirouva toi salaattia, mun täytyy toi putki täyttää salaatille. Semmonen mukapäivä lauantai yllätys oli tälle päivälle. Halipat suihia.